Johtavan pallon halkaisija on 2,4 cm. Kuinka suuri on pallon kapasitanssi? Valitaan tälle pallolle sähkövaraus plus Q. Kuvitellaan, että tämä sähkövaraus on tähän palloon siirtynyt maasta, jolloin tätä maata voidaan pitää tämän kondensaattorin toisena johtajana. Jännite maahan nähden on potentiaaliero maahan nähden. Tiedetään maan potentiaali, se on 0, ja pallon potentiaali pallon pinnalla lasketaan yhtälöllä 1 alla 4 pi epsilon kertaa varaus jaettuna pallon säteellä. Tämä yhtälö on tullut esille aikaisemmin potentiaali- ja jännitetarkastelussa. Tässä on siis pallon potentiaalilauseke. Ja näinpä jännite pallon ja maan välillä on sama kuin potentiaaliero. Jännite lasketaan siis lausekkeella 1 alla 4 pi epsilon kertaa Q jaettuna R. Tässä on siis jännite maahan nähden. Ja kapasitanssin määritelmä on sähkövaraus jaettuna jännitteellä. Sijoitetaan tänne täältä edellä saatu jännitteen lauseke, varaus jaettuna 1 alla 4 pi epsilon kertaa varaus per pallon säde. Varaus supistuu pois. Tästä saadaan tuloksena kapasitanssille lauseke 4 pi kertaa epsilon kertaa pallon säde. Ja nyt pallon ja maan välillä on ilmaa. Se tarkoittaa sitä, että väliaineen permittiivisyys on sama kuin tyhjön permittiivisyys ilmalle. Suhteellinen permittiivisyys on 1. Ja näinpä kapasitanssi voidaan nyt laskea 4 pi kertaa epsilon 0 kertaa R. Sijoitukset tänne. Ja tyhjön permittiivisyys on 8,85 kertaa 10 potenssiin miinus 12 faradia per metri. Ja pallon säde 0,012 metriä. Ja tästä saadaan kapasitanssille tuloksena 1,33 kertaa 10 potenssiin miinus 12 faradia, eli noin 1,3 pikofaradia.